todellisuus on usein ihmeellisempää kuin taru. Tämä on tositarina kaveruksista, jotka rupeavat asekauppiaiksi. Voiko se muulla tavalla loppua kuin katastrofiin? Ohjaaja Todd Phillips sellaisten komedioiden takana kuin Old School ja Hangover-trilogia. Elokuvan pääosissa on Jonah Hill ja Miles Teller. Elokuva kerrotaan Miles Tellerin näkökulmasta. He ovat vanhaa koulukavereita, he tapaavat uudestaan. Jonah Hill pyytää Miles Telleria mukaansa partneriksi asekauppiaaksi. Miles Teller on sertifioitu hieroja. Sorry, good film. And now? Lisäksi heille on tulossa lapsi, ja totta kai hän sitten suostuu. Jonah Hill esittää tässä elokuvassa mulkkua, todella isoa sellaista, jonka kanssa ainakaan itse en kyllä hirveästi haluaisi olla missään tekemisissä. Se nauru. Se nauru on kyllä sellainen. Se on todella erikoinen. No sitten tässä on semmonen ampumakohtaus, joka on trailerissa näytetty. Kertoo kyllä aika paljon sitä, minkälainen se Jonah Hillin hahmo on, mutta kun se on irrotettu siitä elokuvasta kokonaan ja pelkkä se ampumakohtaus näkyy ilman kontekstia, niin on silleen, että se on ihan täys mulkku, tam. Mut sit kun sen laittaa sinne takaisin sinne elokuvaan sisään, niin ainakin itse olisin kyllä, jos olisi ollut siinä asemassa, mitä siinä tapahtuu, niin olisi tehnyt ihan samalla lailla. Ja se on aika siisti. Tämä ampumakohtaus on ainakin yksi syy siitä, miksi Miles Teller hän haluaa lähteä sitten hänen mukaansa. He tekevät vähän aikaa pienempiä asekauppoja, mutta lopulla he saavat sitten Yhdysvaltain armeijan aseistamissopimuksen. Yksi syy on se, että he tekevät alimman tarjouksen. After meeting you two face to face, we feel like we're in good hands on this one. We won't let you down, sirs. It was far too attractive for us to pass up. What did you mean by that exactly? He means you boys lowballed the entire industry. Yeah. By how much? You guys came in $53 million lower than the nearest competition. Oh, okay. Tässä kohtaa heillä loppuvat tieto ja taito, miten tätä hommaa kuuluisi niin kuin tehdä, ja siitä alkaa sellainen niin kuin sekasorto ja ongelmia tulee entisestään. Ja Jonah Hill vielä mulkkuudella ja kusypäisyydellä ja omilla ihmeideoillaan sekoittaa sitä ja tuo heille lisää ongelmia, joka oli jo valmiiksi aika paha soppa. Heti elokuva alussa huomaa, että tämä ei ole selvästikään mikään komedia, jos joku sitä kuvittelee. Siinä on kyllä komedisia kohtauksia, komediaa, vitsejä, jotka mun mielestä ainakin sopivasti tasapainotti sitä elokuvaa, vaikka se ei nyt ollutkaan mikään niin kuin ihan täys draama. Elokuvan alku ja loppu ovat erittäin hyvin tehty, sujuvat hyvin etenee tarina, eikä ole mitään ei ole ongelmia. Keskikohdassa on jotain ihmeistä. Siinä on sitten jotain, sitten olisi voinut vähän editoida ja lyhentää kohtauksia ja poistaa osaa. Tai onneksi sen pääsee, sit kun sen pääsee ohi, elokuvan loppu onneksi paranee sen verran paljon, että se keskikohta ei niin pahasti haittaa tosi hyvää elokuvaa. Jonah Hill tekee jälleen loistavan roolisuorituksen, kuten yleensäkin elokuvissa, jotka perustuvat tositarinaan ja ovat draamallisia. Moneyball, Wolf of Wall Street. Ei valitettavasti pääse Wolf of Wall Streetin tasolle. Myöskin Miles Teller tekee elokuvassa erittäin hienon roolisuorituksen niin sanotusti meidän katsojien näkökulmasta katsottuna, mitä hän tekisi tässä. Me tehtäisiin tämmöisessä tilanteessa, jos siihen jouduttaisiin. Selvästikin Fan Stick olikin poikkeus. Brad Cooperillakin on myöskin elokuvassa pieni rooli, jonka hän suorittaa mallikkaasti, mutta ei kumminkaan varasta spotlightia tai mitään. Hänen tilallaan olisi varmasti pystynyt kuka tahansa muu olemaan, mutta uskon, että Todd Phillips pyysi häntä mukaan elokuvaan. Kuten sanoin aikaisemmin, vaikka elokuva ei olekaan komedia, ei se ole myöskään puhdas draama, vaan siinä on sopivasti sekoitusta ja komediaa ja vitseä
yllättävän paljon enemmän kuin osasin kuvitellakaan, joka tasapainottaa elokuvaa hyvin. Kaiken kaikkiaan hyvä elokuva, jota voin kyllä suositella kaikille. You drove these through the Triangle of Death. The Triangle of Death, bro? We drive through all triangles, including your mom's.